Legit. Miksi täällä on äijä, joka vaan lentää tässä Mitä tämä meinaa? Näitä äijiä on täällä. Rauhoitu. Miksi on haamu? Onks oikein se hemo läpinäkyvä? Äijä kyllä juoksee hemo hiljaa. Hemo hidas. Vähän isompi askeleet, pitäis varmaan ottaa. Ei vittu, tää on ihan ääspeli. Mä mennään sirkukseen. Se on locked, me ei mennä. Wow. Mitäs tässä mentikään katolle? Oh Okei. shit. Ei mitään wow. Wow, rauhoitu. Ei meillä näin kiire oo sinne. Mufia matkassa. Oho. Ajat sä? Sä et oo kyydissä. Kuka tää on? Kyllä. Sen pääsen kyytiin. Jotain nappia painamalla. Joo. Wow, okei. Hell no. Mitä vittua? Okei. Miks tää Jenni häkkää autojen kanssa? No legit, sä häkkäät ihan huolella. Jaha. Wow, okei. Okei. Oho. No, tuli ihan karsea peli. Your donations Saanko tonight will epilepsian benefit näistä the jutun paloista? international effort to To push end it. illegal traffic Mä yritän. of stolen antiquities. And now, please, enjoy yourselves. And enjoy tonight. Now, what say we celebrate? Go get yourself a drink. Se on ase tekee Eikö tää oo vittusti vielä? vähemmän damagea. Okei. Cover system. Mä olen punais. Kuolla toi äijä häkkää. Now in the crossfire. Mä kuolen. Tuut auttaa mua. Onks kuollut? Joo. 15 Missä sekuntia. oot? Mä oon tässä Missä ihan alussa oot? vasemmalla. Ei, tuo eteenpäin. Ei me hävitään. Se oli siinä. Onko mä en pysty tehdä damagea noihin? Mitä sä, Jos ketä vastaan sä oot? Ei täällä oo on ketään. äijää. On. Tuolta viikkoat. Ei se oo totta. Snap autofit. Äijä. Schizofrenia. Mä join asuhan. Se disk... Nyt mennään silleen, että et oo ennen nähnyt. Okei. Ei mitään. Okei. Ländää. Mä koitan. Ländit. Eteenpäin. Yritä. Tuu eteenpäin. Mä oon eteen. Kui eteenpäin sä haluat mennä. Mitä sä teet? Barely felt that. Wow! Mitä? Okei. Oot sä hyvissä? En. Oh. Katso. Tulee tarpeen. Varsinkin. Tätä paskaa joutuu kattoo. Eteenpäin. Mä tuun kyytiin kohta. Okei. Mä lensin suoraan ylöspäin. Ehkä mä pystyn. Se pitää ehkä hidastaa vähän. Se pitää hidastaa ehkä ihan vitusti. Okei. Mä oon Okei. Mitä sä? juttu.
Roadblock. Ai vittu mä kuolen. Hieno pako. Vittu. Tuohan ihan täysin. Right. Oh! Let's go. Drive into traffic for 45 seconds. Joo, varmaan. Ei, tulee ihan täysin. Okei. Ei se tänne jokeen auta mua. Missä mä oon? Missä sä oot? On täällä meressä. Mä kuolin. Mitä sä hypit autoilla? Se pitää ajaa tällaiseen Fireburn rightiin. Joo. Barrel roll. Tippu tosta sillalta, me slaidattiin, tiiätsä, maan alle, sitä jätti nitrons päällä. Tää on Päästiin vittu maan alle ihan täysin. Nyt lähetään kyllä lentoon. No niin, nitrot. Okei. Come on. 360. Damn. Damn. Pitääkö me olla tripped up? Mä en ymmärrä, mitä ne on kussut tän pelin noin pahasti.